teknisesti saadaan ääni kuuluviin. Mutta tuossa hieman aikataulu ja agendaa tälle illalle, eli mitä meillä on tarkoitus käsitellä, niin lähdetään liikkeelle vähän lyhyesti siitä, että mitä meillä osuuspankkiryhmän rakenteessa on tapahtunut historiallisesti. Käydään hieman siitä tilastoja läpi. Sitten tietysti tämän tilaisuuden tärkeimmät teemat, eli mitä ollaan suunnittelemassa ja ennen kaikkea miksi meitä 3 pankin yhdistymistä nyt sitten suunnitellaan. Sitten tämän tilaisuuden loppupuolella käydään aikataulu- ja sopimusasioita lyhyesti ja tilaisuuden loppupuolella sitten tuo keskusteluosio. Eli toiveena on, että mahdolliset kysymykset esitetään sitten näiden aineistojen läpikäynnin jälkeen. Meillä on varmasti hyvin aikaa sitten näihin käyntiin. Tilaisuus ei pääty 18.30 arviolta, tuolla 19.30-20 on meillä sitten tuo arvioitu päättyminen. Mutta kun puhutaan osuuspankeista, niin viime vuosina kyllä tätä uutisointia on leimannut selkeästi se, että erilaisia rakennehankkeita, pankkien yhdistymisiä on tapahtunut ympäri Suomen maata ja aiheenahan tämä ei sinänsä ole mikään uusi. Jotta me ymmärretään osuuspankkien ja ryhmän historiaa, niin voidaan katsoa meidän osuuspankkiryhmän kehitystä. Ensimmäiset osuuskassat perustettiin tuolla 1900-luvun alkupuolella ja käytännössä osuuskassojen määrä lisääntyi voimakkaasti aina tuonne 1920-luvulle, jolloin osuuskassoja oli enimmillään yli 1400 kappaletta. Sieltä sitten osuuskassojen määrä lähti alenemaan. 70-luvulla ruvettiin puhumaan osuuspankeista. Ja tässä on meillä 3 toimitusjohtajaa. Sakari on aloittanut 1990 osuuspankkiuraansa. Silloin osuuspankkia oli noin 350. Me ollaan Jaanan kanssa aloitettu 2003. Jaana täällä Rantasalmella, minä Juvan osuuspankissa ja silloin osuuspankkia oli noin 240-250. Ja jos me katsotaan sitten vielä vähän lyhyemmällä aikajanalla tätä, niin 2017 pankkia oli 167 kappaletta. Ja tämä vauhti, niin kuin pankkien yhdistymisvauhti on kiihtynyt ja käytännössä tuossa 2024 mentiin jo alle 100 kappaleen määrässä ja tällä hetkellä sitten kun katsotaan tilastoja, niin näyttää, että osuuspankkien määrä on menossa tuonne jo alle 50. Sitten missä päin näitä hankkeita on? Tuolla on yhdistymisestä päätetty, mutta ei vielä voimassa olevia. Eli esimerkiksi Maaninka, Rautalampi, Riistavesi menee yhteen. Tämmöinen OP Sydän-Savo aloittaa 1.10. eli kuukauden päästä. Sitten tämmöinen maakuntarajat ylittävä yhdistyminen OP Kuhmo, OP Ylä-Savo, eli tämmöinen OP Kaskimaa aloittaa tuossa ensi vuoden alussa. Sitten tuossa on listaus siitä, että minkälaisia hankkeita meillä on julistettu, missä ei ole vielä lopullisia päätöksiä, ja myös tämä meidän Rantasalmen Kerimäen ja Polvijärven osuuspankkien hanke siellä on. Ja tuossa keväällähän me tultiin julkisuuteen, kun tätä lähdettiin miettimään ja suunnittelemaan. Ja sen jälkeen on kuitenkin tullut lisää näitä yhdistymishankkeita, selvitystöitä. Tuoreen uutinen on toissapäivältä Haapamäen seutu, Keski-Suomi, Korpilahti, Multia ja Petäjävesi suunnittelee yhdistymistä. Sitten jos me katsotaan hieman Suomen karttaa, niin nähdään, että rakennehankkeita on ympäri Suomea käynnissä tällä hetkellä. Polvijärvi kuuluu tuonne Pohjois-Karjalan maakuntaan. Meillä maakunnan muut osuuspankit yhdistyi 1.4. tämän vuoden keväällä. Ja siellä sitten muodostui uusi yksikkö. Me jäämme siitä sitten ulkopuolelle. Sitten jos katsotaan uusia pankkeja, mitä meillä on muodostumassa, niin tuo OP Kaskimaa, sinne kuului se Ylä-Savo ja Kuhmo. Se on tämmöinen maakuntarajat ylittävä yksikkö. Ja sitten samantyylinen, mitä me 3 tässä nyt ollaan suunnittelemassa, niin on tuo OP Sydän-Savo. Eli siellä oli Maaninka, Riistavesi, Rautalampi. Ja sitten myös tuolla länsirannikolla on näitä hankkeita. Mutta tämä niin kuin taustutuksena tähän, että mitä meillä osuuspankkiryhmässä tapahtuu. No mitä ja miksi? Miksi tällaista kehitystä meillä sitten tapahtuu osuuspankkikentässä? Ja ennen kuin siihen vastataan, niin meidän on hyvä lyhyesti miettiä, että mikä meidän sekä osuuspankkiryhmä että osuuspankkien perustehtävä on. Meidän pankin tehtävä on edistää omistaja-asiakkaiden ja toimintaympäristön kestävää taloudellista menestystä, turvallisuutta ja hyvinvointia. Tämä on se meidän perusfunktio, mitä meidän pitää pankkeina toteuttaa. Ja kun pankkien hallitukset tekee vastuullista työtä, niin totta kai me mietitään sitten, että
miten me jatkossa voidaan toimia. Ja meillä 3 pankilla, tuossa on 3 eri osa-aluetta, mitä me ollaan jouduttu miettimään ja haluttu miettiä, eli miten me varmistetaan asiakaspalvelun ja pankkitoiminta ja konttorien jatkuvuus omilla paikkakunnilla. Et kun on nähty, mitä ryhmässä tapahtuu, niin on jouduttu miettimään, että mikä on se keino varmistaa, että meillä paikkakunnalla konttorit säilyy ja palvelut säilyy. Sitten me ollaan kuitenkin merkittäviä paikallisia tekijöitä. Meillä on paljon yhteistyötä, yhteiskuntavastuuta, erilaisia sponsorihankkeita omilla paikkakunnalla ja ne on meille tärkeitä kaikki nämä 3 osa-aluetta ja samalla lailla on mietitty, että miten tulevaisuudessa voitaisiin varmistaa tämmöinen yhteiskuntavaikuttaminen. Sitten 3. puhutaan sääntelystä, miten täytetään sääntely- ja osuuspankkiryhmän edellyttämät vaateet riittävän kustannustehokkaasti. Ja tässä kohtaa on hyvä lyhyesti pysähtyä tuohon sääntelyyn, että mitä se sääntely nyt itse asiassa tarkoittaa. Sääntelyn taustalla on viranomaismääräykset, pankkien toimintaa ohjaa esimerkiksi Euroopan keskuspankki, sitten Suomessa finanssivalvonta, sitten meillä on Euroopan pankkiviranomainen, mikä ohjaa. Meidän oma keskusyhteisö tekee paljon ohjeistusta, miten meidän pitää toimia ja totta kai taustalla on myös lainsäädäntö. Ja tämä sääntely nyt on tällä hetkellä itse asiassa se suurin selittävä tekijä myös näille yhdistymishankkeille. Meillä omassa pankissa Polvijärvellä meitä oli 8 toimihenkilöä muutama vuosi sitten. Nyt meitä on 15 henkilöä. Henkilöstömäärän lisäys liittyy näihin sääntelyn vaateisiin. Aikaisemmin pystyttiin tekemään silleen, että toimihenkilö voi vaikka palvella asiakkaita ja tehdä samalla sääntelyyn liittyviä toimintoja. Valitettavasti se ei ole enää mahdollista. Nykyisessä mallissa toimihenkilöiden pitää joko olla siellä asiakaspinnassa puhtaasti tai sitten tehdä niitä sääntelyyn liittyviä tehtäviä. Ja tällä hetkellä, jos mietitään, että paljonko meillä pankkeina pitää olla henkilökuntaa sääntelyyn liittyen, niin se kappalemäärä on noin 15 henkilöä. Et se ei ole enää 1 tai 2 ihmistä, vaan 15. Ja jos me katsotaan esimerkiksi meidän pankin näkökulmasta, että meitä on 15 henkilöä, niin meillä ei jäisi asiakaspintaan sitten käytännössä ketään. Yhtälö on mahdoton toteuttaa. No sitten me 3 pankkia, kun lähdettiin tunnustelemaan, niin hieman näitä meidän yhteisiä lukuja, eli miltä me yhdessä näyttäisimme. Noin 19 000 asiakasta, joista omistajan asiakkaita vajaa 12 000. Asiakasliiketoiminnan volyymi, joka pitää sisällään rahoituksen ja talletukset, on noin 720 miljoonaa. Ja 3 konttoria, noin 36 työntekijää ja tuossa näkyy kartta. Polvijärveltä päin, jos katsotaan, niin Linnuntietä Rantasalmella on 94 kilometriä ja Kerimäelle 93 kilometriä. Me muodostetaan tuommoinen kolmio. Ja tämän tyylisiä ratkaisuja meillä on Suomessa jo tehty aikaisemmin. Eli Pohjanmaalta löytyy muun muassa tämmöinen 3 pankin yhteenliittymä, missä sitten ei ole yhteisiä maarajoja. Tuossa on pikkasen pienellään tuo taulukko, mutta siitä keskeisin viesti oikeastaan, että jos me katsotaan pankkien keskeisiä lukuja, niin me ollaan hyvin samankokoisia pankkeja. Yhteenlaskettu tase meillä on noin 500 miljoonaa. Me ollaan kaikki vakavaraisia pankkeja, jokaisen pankin vakavaraisuus on yli 40%. Ja omia varoja meillä on yhteenlaskettuna melkein 72 miljoonaa. Ja kaikki pankit on hyvässä kunnossa. Meillä on tervettä liiketoimintaa ja volyymit on tosiaan hyvin samantyylisiä. No, tahtotila. Puhutaan lyhyesti siitä, mikä meillä pankeilla niin hallituksella, toimivalla johdolla kuin varmasti henkilökunnallakin on. Me halutaan varmistaa asiakaspalvelun laatu ja sen kattavuus. Meidän pankki esimerkiksi ollaan jouduttu sääntelyn takia niin lakitoimeksiannot lopettamaan tässä vuoden vaihteessa. Ja me nähdään, että tällä uudella mahdollisella syntyvällä pankilla niin esimerkiksi tämä osa-alue pystyttäisiin palauttamaan jatkossa. Sitten tärkeää, mitä me ei voida tarpeeksi korostaa tässä yhdistymishankkeessa, niin tahtotila on säilyttää ne konttorit ja palveluverkostot. Et jos me ajatellaan, että me ollaan tuolta Polvijärveltä käsin, katsotaan maailmaa, niin me uskotaan siihen, että se Polvijärven konttori varmasti säilyy tulevaisuudessa. Ja ihan samalla lailla me lähdetään siitä, että ne konttorit säilyy myös täällä Rantasalmella ja Kerimäellä. Sitten me halutaan tätä paikallisvaikuttamista totta kai jatkaa. Ja sitten toi sääntely, mitä avasin ja miten sitä voidaan keskustella sitten tuolla keskusteluosiossa lisää, jos se herättää ajatuksia, niin yhdessä me voitaisiin hoitaa se huomattavasti kustannustehokkaammin. Tämä on kallista, tämä sääntelyn mukainen toiminta, sille ei mahdeta mitään,
mutta huomattavasti edullisempaa olisi tehdä se yhdistettynä. Sen lisäksi meillä on yhdistymisen kautta olisi mahdollista saada kustannussäästöjä ihan suoraan. Tietyt velotukset menee pankkien kappalemäärän perusteella. Jos meitä on vain yksi 3 sijaan, niin noin 600 000 euroa arviolta me pystyttäisiin vuositasolla saamaan sieltä jo kustannussäästöjä, millä me voitaisiin sitten kattaa myös tätä sääntely edellyttämää kustannusta. Kaiken tärkein kuitenkin tässä prosessissa, kun ollaan keskusteltu tosi hyvässä hengessä tänä vuonna, niin hallitukset, toimivat johdot, niin me voidaan kiteyttää tällaiseen näkemykseen, että meille kaikille asiakas on ykkönen. Jokaiselle pankille meistä on tärkeimpiä ja meidän asiakkaat. Meidän tehtävä on palvella asiakkaita kaikilla 3 paikkakunnalla. Ja tästä teemasta voisi sitten kollegani Jaana jatkaa. Ole hyvä. No niin, nyt varmaan kuuluu tuonne. Meillä on tuossa webinaari linjojen päässä, niin saadaan ääni kuuluviin myös sinne. Kiitos Ari. Ari sanoi tuossa, että asiakas on ykkönen ja sehän on meidän yhteinen näkemys tosiaan. Ja se on yksi syy, minkä takia tätä yhdistymishanketta ylipäänsä on lähdetty ajamaan. Että me halutaan, että tässä sääntelyviidakossa löydetään semmoinen ratkaisu, missä me edelleen voidaan ottaa asiakaslähtöinen asiakaspalvelu huomioon. Että tämä on nyt minkä takia tässä 3 ollaan 3 pientä pankkia. Me halutaan olla yhdessä paikallinen. Ja se tarkoittaa, että me halutaan varmistaa jokaisella paikkakunnalla se hyvä asiakaskokemus myös jatkossa. Paikallisesti jokaisella paikkakunnalla. Tasapuolisesti. Ja Ari puhui äsken tuosta tärkeästä roolista, mikä pankilla on toimialueen elinvoiman kehittämisessä ja edistämisessä. Se ilmenee 2 kautta. Se on yhteisöllinen rooli ja sitten se on yritysten ja asiakkaiden rahoittamisen rooli. Se on tärkeä rooli. Tehokkaampi toiminta saadaan ja voidaan vastata sääntelyyn, kun tehdään yhdessä paikallisesti. Olemme veto- ja pitovoimainen työnantaja, kaikki 3 pankkia. Meillä on tosi hyvä henkilökunta ja henkilökuntaveto on ollut meihin pankkeihin ja sen me haluamme säilyttää, että meidän toimihenkilöt voi hyvin. Ja tarjota tietysti asiakkaille laajat asiantuntijapalvelut jokaisella paikkakunnalla edelleen, vaikka nyt niitä on vähän jouduttu karsimaankin osittain tuon sääntelyn takia, niin nyt kun yhdistetään voimat, niin nyt saadaan sitten myös asiakaspalvelu enemmän henkilöstöä sitten keskittymään pelkästään teidän palvelemiseen. Ja vähän tarkemmin näistä kaikista eri osa-alueista vielä, että mitä nämä hienot otsikot tarkoittaa, niin Käytännössä on hieno homma se, että me olemme 3 samankokoista pankkia, jolloin tämä tasapuolisuus meidän välillä tapahtuu hyvin luontevasti. Ei ole yhtä isompaa, joka määräisi, miten muut tekevät. Ei ole yhtä toimintamallia, joka jalkautetaan kaikkiin pankkeihin, vaan meillä on lähtökohta, että me ollaan kaikki hyvin samanlaisia asiakaslähtöisiä pankkia. Sekä konttoripalvelun osalta että siinä asiakaslähtöisyydessä muutenkin, että yritetään ottaa ne asiakkaan tarpeet mahdollisimman pitkälle huomioon. Meillä on se vahva yhteisöllinen rooli jokaisella paikkakunnalla, sekä Polvijärvellä, Kerimäellä että meillä, niin asiakkaat tietää, että me sitä omaa yhteisöllistä roolia ollaan pidetty yllä ja tuettu yhdistyksiä ja tapahtumia ja junioreita ja senioreita ja tapahtumia sponsoroitu. Ja tämä on ollut kaikilla paikkakunnilla vahvaa. Ja se me halutaan säilyttää. Me halutaan edelleen olla osuustoiminnallinen. Ja yhdessä se olisi mahdollista nyt sitten, kun saadaan näitä kustannussäästöjä ja saadaan pankille jatkuvuus, kun sääntely toteutuu yhdessä. Ja tosiaan myös hallinnossa on otettu huomioon. Ari sanoi, että meillä on hirmu hyvin sujunut kaikki, mitä nyt on neuvoteltu ja suunniteltu, ja näin on tapahtunut. Ja halutaan varmistaa myös tuolla hallinnon puolella, että jokaisen paikkakunnan ääni kuuluu jatkossakin. Ja näistä monipuolisista palveluista äsken sanoin, niin yhdessä me voitaisiin palvella laadukkaasti, asiantuntevasti ja nimenomaan tuo monipuolisesti, että meillähän Rantasalmella vielä on nämä lainopilliset palvelut ollut, niin kuin tiedätte, että Kärkkäisen Tiina niitä on meillä hoitanut. Mutta nyt esimerkiksi sääntely on Tiinaakin repinyt tuonne vakuusarviointiin niin paljon, että hän ei enää pysty niin täyspainoisesti hoitamaan näitä lainopillisia palveluja.
Ja sitten esimerkiksi Polvijärvellä ja Kerimäellä on molemmissa ollut lainopilliset palvelut jonkun aikaa sitten, mutta molemmista tämän saman syyn takia, että joudutaan irrottamaan näihin muihin tehtäviin, niin näitä palveluja on jouduttu supistamaan tai lopettamaan. Ja kaikki erityispalvelut, sanotaan yritys- ja maatilarahoitus, tämmöiset asiantuntevat sijoituspalvelut, niin niihin me halutaan edelleen panostaa ja meitä harmittaa hirveästi, jos meidän väki menee tuohon sääntelyyn kaikki, että haluttaisiin saada sinne asiakaspalveluun näitä henkilöitä, samoin tuonne kassa- ja infopuolelle. Ja koemme kyllä sen, että meidän alueella on tärkeää olla pankkina edelleen tukemassa yrityksiä ja yhteisöjä, koska sitä elinvoimaa ei vaan synny, jolleivät kaikki puhalla yhteen hiileen. Ja myös rahallinen panos on tänä päivänä tärkeää ja sitä pankki pystyy tarjoamaan. Tulokset ovat voitolliset ja sen kautta pystytään omaa yhteisöä tukemaan kaikilla paikkakunnilla ja näin halutaan jatkossakin toimia. Meillä on yhteiset arvot kaikilla 3 pankilla. Me ollaan maaseutupankki. Me ei missään nimessä olla kasvukeskusten tämmöinen keskuspankki, vaan me ollaan nimenomaan täällä maaseudulla toimiva yksikkö, joka haluaa jatkossakin toimia täällä maaseudulla. Vaikka meille on tärkeitä nykypäivänä myös etäasiakkaat, koska niin kuin tiedätte, että paikkakunnalla väki vähenee, palvelujen käyttäjät vähenee koko ajan, niin tämä on hyvä yhdistelmä, että meillä on sekä etä- että lähiasiakkaita, mikä takaa sen palvelun jatkuvuuden ja pankin toiminnan jatkuvuuden. Olemme asiakkaita varten ja meidän juuret on täällä Itä-Suomessa. Me ollaan vakavaraisia, niin kuin Ari sanoi, kannattavia pankkeja ja tässä kohti meillä on hyvät edellytykset tässä yhdistyä sitten tasavertaisten kumppanien kanssa. Me voidaan vielä valita meidän kumppanit tässä kohti. Henkilöstön kannalta enemmän henkilöstöä, enemmän osaamista. No totta kai. Meillä on hyvin paljon kaikissa pankeissa erilaisia asiantuntijoita ja esimerkiksi loma-aikojen ja sairauspoissaolojen aikana niin tällä hetkellä on aika hankalaa, kun meillä on niin vähän saman osa-alueen toimijoita, että jos sattuu lomat ja sairaslomat päällekkäin, niin meillä on jo heti vähän hankaluuksia sitä tuuraajaa saada tuonne asiakaspintaan, mutta nyt kun meillä on 3 pankkia, niin meidän henkilöstö pystyy eri toimipisteissä olemaan tai verkkoneuvotteluissa sen mukaan, mitä milläkin paikkakunnalla tarve on. Puhelinneuvottelut, se voi olla se toimihenkilö Polvijärvellä, Kerimäellä tai Rantasalmella, niin samalla lailla asiakkaan asiat hoituu, oli se mikä konttori tahansa. Samoin verkon kautta tai konttorilla tarvittaisiin. Tämä tuo meidän henkilöstölle uusia työkavereita, eri vaihtoehtoja urapolulle, itsensä kehittämiselle, kun omasta pankista sitten löytyykin yhtäkkiä erilaisia rooleja, niin se houkuttelee meidän toimihenkilöitä pysymään meidän pankissa. Pystytään tarjoamaan niitä haasteita ja niitä miellyttäviä asiakaspalvelutehtäviä, missä on sitten mukava olla ja edistää omaa asiantuntijuutta ja edetä omalla uralla. Ja se on tosi tärkeää nykypäivänä saada työntekijät pysymään ja olemaan niin kuin tyytyväisiä työssään ja se näkyy myös asiakkaille heti, että jos siinä työssä viihdytään. Ja totta kai tämä sparraaminen sitten eri konttoreiden välillä, että kun on saman alan vaikka sijoituspuolen tai rahoituspuolen asiantuntijoita eri konttoreilla, niin voi vaihtaa ajatuksia, voi kysyä näkemyksiä myös toisen konttorin henkilöiltä, ei pelkästään siltä suppealta määrältä, joka meillä itsellämme konttoreissa on. Me halutaan olla vetovoimainen pankki, jossa henkilöstö viihtyy ja voi hyvin ja missä asiakkaat sitten viihtyy sen seurauksena myös hyvin. Ja tosiaan tuon sääntely meidän pitää täyttää, me tiedetään se kyllä ja laajemmalla työporukalla me pystytään sitten, niin kuin Arikin jo sanoi, niin tuonne sääntelyn puolelle eriyttämään tietty porukka ja vapauttamaan nyt nämä henkilöt, jotka sitten asiakasliiketoimintaa tekee, niin puhtaasti siihen asiakaspalvelutyöhön ja asiantuntijatyöhön. Että jos Ari sanoi, että 15 henkeä tarvii niin kuin pankissaan olla, no nyt meillä pitäisi jokaisella olla se 15 henkilöä sääntelyyn, niin nyt sitten kun ollaan 3 yhdessä, niin yhdessä se 15 niin on paljon helpompi toteuttaa kuin se, että meillä on yhteensä 45 henkilöä siellä. Jos toimittaisiin yksittäisinä pankkeina, niin näinhän se pitäisi sitten olla. Ja se ei ole mahdollista, niin kuin Ari sanoi. Mitenkä muutos näkyy asiakkaille? Se on varmaan teillekin kaikkein tärkein tieto.
mitä muuttuisi, mitä tapahtuisi? No konttoreita olisi 3, kun ennen ollut 1. Se on se suurin muutos. Nyt olisi enemmän konttoreita ja meidän asiakaspalvelijat säilyy, mutta sitten käytössä olisivat myös muiden 2 muun konttorin asiakaspalvelijat puhelimessa, verkkoneuvottelussa. Jos haluaa käydä konttorilla, niin sielläkin. Ja tämä tarkoittaa sitä, että meillä on pankissa silloin enemmän asiakkaita kohtaavia työntekijöitä. Asiakkaiden asiointiin ei ole tulossa mitään muutoksia. Tilinumerot, kortit, kaikki tunnukset, kaikki säilyy ennallaan. Niitä ei tarvitse murehtia. Ne on ihan samat kuin ennenkin, eikä mihinkään tule sen osalta muutosta. Näillä näkymin ja tässä kohti ainakin, kun meillä Rantasalmellakin on hyvä kysyntä tuossa meidän kassa- ja infopalveluissa, niin ei ole tällä hetkellä tarvetta tehdä muutosta, ei Polvijärvellä, ei Kerimäelläkään, että se katsotaan aina sen käyttäjäkunnan mukaan, että kun käyttäjiä on, niin sen mukaan on palvelut auki. Ja sitten nämä jäsenyydet, teillä omistaja-asiakkailla jäsenyysmaksu maksettu pankkiin ja sijoituksia tehty ehkä noihin tuotto-osuuksiin, niin kaikki säilyy ennallaan. Niihin ei tule mitään muutoksia. Samoin rahoituspalvelut, jos laina on otettu pankista, niin ei se häviä mihinkään, se säilyy täällä. Valitettavasti ei häviä lainakaan mihinkään. Kaikki säilyy ennallaan. Mutta ehkä tuossa kohti voitte kysyä sit kysymyksiä tämän meidän esittelyn jälkeen. Että tässä tulee vielä aikataulu- ja sopimusasioita, mitä Sakari sitten tulee esittelemään. Tosiaan, pannaanpas vähän oikeammalle korkeudelle. Joo, eli mä olen Kankaan Sakari tuolta Kerimäen osuuspankissa ja siellä toimitusjohtajana. Ja jos katsotaan tästä näitä aikataulusta ja sopimusasioista ja lähdetään vaikka tuosta aikataulusta liikenteeseen. Ja tässä on nyt se, että mitä on jo tapahtunut ja mitä sitten vielä tapahtuu. Eli tuolla keväällähän me niin kuin kerrottiin maaliskuussa, että tämmöistä sulautumista suunnitellaan. Toukokuussa sitten siitä tehtiin nämä tämmöiset sulautumissopimukset, näin niin kuin minkä perusteella tässä on lähdetty sitten eteenpäin. Ja silloin toukokuun lopussa täällä Rantasalmella meillä oli ensimmäiset tilaisuudet sitten tästä, niin kuin kerrottiin omistaja-asiakkaille asiasta, ja sitten tuolla kesäkuun alkupäivinä oli sitten Polvijärvellä vastaava. Ja nyt ollaan sitten tuossa niin kuin toisessa keskustelutilaisuudessa. Meillä oli eilen Kerimäellä se homma ja nyt tänä päivänä täällä Rantasalmella. Ja nyt sitten tärkeä näin niin kuin päivä on sitten tuossa tulossa 16.9. näin, eli silloin näin niin kuin kaikissa pankeissa on se päättävä kokous, jossa päätetään, että tuleeko tämä sulautuminen tapahtumaan vai ei. Ja tässä nyt meillä on niin kuin erilaisia sitten näin niin kuin kokousmuotoja tässä, että täällä Rantasalmella ja meillä Kerimäellä näin niin kuin se päättävä elin on osuuskuntakokous ja sitten Polvijärvellä on edustajisto, eli siellä päättää asiasta edustajista. Mutta näin niin kuin tuo on se, missä näin niin kuin mikä on niin kuin päivänä tärkeä. Ja lähdetään siitä olettamasta tietysti, että siinä tulee myönteinen päätös, niin silloin se jatkuu sitten sillä tavalla tämä asia, että siitä eteenpäin sitten toimitaan vanhoina pankkina vielä jonkun aikaa. Eli se uusi pankki alkaa vasta siinä vaiheessa, kun se merkitään kaupparekisteriin. Ja kaupparekisteriin niin kuin merkitsemispäivä on, sitä on niin kuin tässä harkoitu ja pyydetty, että se olisi 1.5. Eli toisin sanoen tämä vanhat pankit toimisivat aina ensi vuoden huhtikuun loppuun asti omina pankkeinansa. Ja siitä sitten toukokuun alusta alkaen oli sitten se uusi pankki, mikä sitten toimisi sitten omanansa. Ja täällähän nyt sitten, jos katsotaan vähän tästä kuvasta alareunaa, niin tuollahan se on tämä niin kuin nimi, mikä on tälle pankille mietitty, että tämä olisi Järvimaan osuuspankki tai OP Järvimaa, kuinka haluaa sitä asiaa vain niin kuin kertoa. Ja se on niin kuin se nimi, millä me toimittaa sitten siitä eteenpäin, kun toi sitten on kaupparekisteriin mennyt. Ja tässä Järvimaassahan tämä homma meni sillä tavalla, että tämä pankin kotipaikka olisi täällä Rantasalmella ja myös tämä pääkonttori kautta hallintokonttori olisi täällä Rantasalmella. Ja tämä sulautuminen tässä nyt on sillä tavalla, se tapahtuu niin kuin teknisesti tai juridisesti, että se olisi tämmöinen absorptiofuusio, eli tarkoittaa sitä, että me, eli Kerimäki ja Polveri sulautetaan tähän niin kuin Rantasalmen osuuspankkiin. Se toinen vaihtoehto olisi, että tehtäisiin semmoinen näin niin kuin kombinaatiofuusio tai konsolidaatiofuusio, ja siinä tehtäisiin ihan uusi pankki ja sitten kaikki sulautus siihen uuteen pankkiin.
mutta teknisesti tämä näin niin kuin tämä absorptio-fuusio näin niin kuin on helpompi sillä tavalla, koska silloin meillä on pankki, jolla on valmiiksi jo toimiluvat, säännöt, ohjeet ja kaikki muut vastaavat, ja ne tarvitsee vain päivittää sitten näin niin kuin tämän uuden pankin systeemin mukaisesti. Jos me lähdettäisiin toiseen vaihtoehtoon, niin ensimmäinen asia, mitä meidän pitäisi tehdä sitten siinä vaiheessa, kun on tehty päätökset, niin on lähteä hakemaan EKP:ltä pankkitoimintalupaa. Ja sitten sen jälkeen me tehtäisiin kaikki mahdolliset näin niin kuin ohjeet, säännöt ja määräykset ihan alusta pitää uusiksi. Niin näitä tehtiin joskus tuossa noin niin kuin taisi olla 90-luvun loppua tai 2000-luvun alkua. Muutama pankki kokeili tehdä sen tällä tavalla ja heidän kokemuksista viisastuneena kyllä kaikki osuuspankit ovat hylänneet tämän vaihtoehdon, koska se on äärimmäisen työläs ja näin niin kuin todella haastava, koska se tulee viranomainen ihan eri tavalla mukaan, kun siellä tulee ihan uusi pankki ja silloin kaikki uuden pankin perustamista koskevat säännöt ja määräykset koskevat sitä uutta pankkia. Et tässä me jatketaan vanhaa sillä tavalla, että siihen tulee uudet pankit tulee siihen vanhaan mukaan. Ja sitten tämä fuusiohan on vielä sillä tavalla rakennettu nyt tässä tapauksessa, että toteutuakseen kaikkien pankkien pitää hyväksyä se, koska niin kuin tuossa niin Arin kuin Jaanen esityksestä tuli mukaan, niin tämä tilanne on sellainen, että näin niin kuin maailma on muuttunut sillä tavalla, että me kaikki tarvitaan toinen toisiamme. Että ei semmoinen systeemi, että vain pari lähtisi mukaan ja yksi jäisi pois, niin ei me saada siitä vielä semmoista hyvää valmiiksi, mikä pitäisi olla, että kun ne tarvitaan sitä ihmisiä niin asiakaspalveluun kuin sinne sääntelypuolella, ja se 2 ei ole tarpeeksi tässä tapauksessa. 3 saadaan siihen tarpeeksi väkeä. Ja sekin, mikä tässä nyt on jo aikaisemmin tullut niin kuin hyvin vahvasti esille, eli että tämä on niin kuin tasa-arvoisten pankkien tasa-arvoinen fuusio, niin se näkyy tässä, kun mennään noita jäsenmääriä näissä eri elimissä, niin se on hyvin samat luvut tai hyvin lähellä samat luvut. Ja tämä edustajistossahan näin niin kuin nämä luvut tulee vähän siitä, että kuinka paljon on jäseniä siellä pankissa tällä hetkellä. Et kun meillä Kerimäellä on vähiten jäseniä, niin meillä on se 6 paikkaa tuossa ja sitten Polvijärvellä ja Rantasalmella täällä, kun on enemmän jäseniä, niin he lähtee sitten tuolla 7 paikalla liikenteeseen. Eli yhteensä tässä alkuvaiheessa näin niin kuin edustajistossa olisi paikkoja 21 paikkaa. Ja sitten tämä näin niin kuin voi elää näin niin kuin matkan varrella sitten aina kun niitä päätöksiä tehdään, niin se nykysääntöjen mukaan sitten tai tulevien sääntöjen mukaan voisi olla 20-30 jäseninen se edustajisto. Ja tämä näin niin kuin tuossa puhutaan sitten tuossa tuolla tavalla ilmastonissa on OP Kerimäki, OP Polvijärvi, OP Rantasalmi, niin joka ikinen nykyinen pankki muodostaa tässä uudessa systeemissä myös tulevaisuudessa tämä on niin kuin oman vaalipiirinsä, eli se on niin kuin jokaisen nykyisen pankin omistajasekkaat pääsee esittämään sinne näin niin kuin niitä ihmisiä, jotka nyt sitten tulisi edustajistoon sinne mukaan. Ja sitten sen vaalipiirin näin niin kuin omistajasekkaat äänestää, että ketkä niistä ehdokkaista pääsee sinne edustajistoon. Eli siellä on näin niin kuin hyvin näin niin kuin pääsee tähän osuuspankkijärjestelmään mukaan halutessaan ne, ketkä on siitä kiinnostuneet, ja sitten saavat sen tarvittavan kannatuksen omistajajäsenien puolelta. Hallintoneuvostossa tämä menee täsmälleen tasan. Eli kaikista pankeista tulee 5 edustajaa mukaan. Ja täällähän on niin kuin se, että hallintoneuvoston jäsenmäärä niin kuin meidän säännöissä, mitkä on tässä niin kuin päätöskokouksessa hyväksytään kanssa mukaan, on 12-18 jäsentä. Ja täällähän menee sitten hallintoneuvosto sillä tavalla, että hallintoneuvosto, siellä on sellainen kierto, että näin niin kuin 1/3 eroaa, niin kun tämä on erovuorossa kunnakin vuonna ja ne valitaan uudestaan ja sitten seuraavana vuonna seuraava 1/3 ja 3. vuonna se viimeinen 1/3 niistä ja sillä tavalla se pyörii sitten siitä eteenpäin. Hallituksessa sama juttu kuin hallintoneuvostossa, eli yhtä monta jäsentä kaikkialla, joka ikinen saa 2 jäsentä sinne näin niin kuin itsellensä. Ja hallitushan on semmoinen, että hallitus valitaan joka vuosi erikseen. Et siellä on niin kuin se valitaan sitten näin niin kuin pääsee näin niin kuin, ja pitää hallintoneuvosto joka vuosi valita, että ketkä on hallituksen jäseniä. Ja lisäksi tänä päivänä säännöissähän on sitten se, että hallintoneuvosto valitsee myös sen, että onko toimitusjohtaja hallituksen jäsen vai ei. Ja sitä myötä tuossa noin niin kuin tämä hallituksen näin niin kuin kokoonpano on 4-7, eli jos näin niin kuin hallintoneuvosto päättää, että
toimitusjohtaja ei ole hallituksen jäsen, niin silloin siellä on 6 jäsentä. Jos hallintoneuvosto päättää, että toimitusjohtaja on jäsen, niin silloin siellä on 7 jäsentä. Näin niin kuin tässä alkuvaiheessa. Ja kaikkihan nämä, niin kuin mitä tuossa on näin, niin kuin noita hallitusta ja hallintoneuvostoa, niin kaikki ne tulee, tämän uuden pankin elimet tulee voimaan vasta silloin ensi vuoden toukokuun alusta lähtien. Että siihen asti mennään niin kuin niillä nykyisillä elimillä, mitä meillä tällä hetkellä on. Eli se tarkoittaa nyt käytännössä sitten sitä, että ne, niin kuin kunkin pankin hallintoneuvosto ja hallitukset toimii näin niin kuin tässä juoksevissa asioissa niin kuin tähänkin asti. Ja sitten keväällä on näin niin kuin meillä osuuskuntapankeilla on näin niin kuin omat osuuskuntakokoukset vielä ja sitten Polvijoella on vanhan edustajiston kokous vielä keväällä. No sitten puheenjohtajista on siinä sulautumissopimuksessa sovittu sillä tavalla, että Kerimäellä olisi näin niin kuin hallituksen puheenjohtajan paikka tässä alussa ja täällä Rantasalmella hallituksen varapuheenjohtajan paikka. Eiku se oli Polvijärvellä. Ja sitten Rantasalmella on sitten hallintoneuvoston sekä puheenjohtajan että varapuheenjohtajan paikka. Ja sitten toimivassa johdossa meni sillä tavalla, että näin niin kuin toimitusjohtajana tässä uudessa pankissa alkaa Ari toimimaan ja sitten varapuheenjohtajana olisi niin kuin Jaana ja minä olisin sitten näin niin kuin pankkijohtajana siellä. Ja mitä tulee henkilökuntaan, niin henkilökunta siirtyy vanhana työntekijänä tähän uuteen pankkiin. Et se on niin kuin sinänsä, niin kuin, sinänsä hyvin yksinkertaista systeemistä tavallaan tämä homma tässä kohtaa. Et sitä kautta teillä on niin kuin ne samat vanhat toimihenkilöt myös sitten sen sulautumisen jälkeen, koska kaikkihan sinne menevät. Että tämä sulautuminenhan menee sillä tavalla, että jos mietitään, mitä se tarkoittaa käytännössä, niin se on sitä, että tämä uusi pankki saa näin niin kuin kaikki ne varat ja velat ja kaiken näin niin kuin se osaamispääoma, mikä silloin on niin kuin toimihenkilöiden mukana sinne itsellänsä. Et siitä päästään lähtemään siitä, missä on oltu silloinkin. Paitsi, että meillä on nyt tosiaan niin kuin enemmän tekemästä yhtä ja samaa asiaa joka ikisellä. Että tämmöistä olisi tämä näin niin kuin rakenne, millä mentäisiin eteenpäin. Ja sitten mä voisin antaa tässä vielä näin niin kuin Jaanalle näin niin kuin vähän tämmöistä puheenvuoroa siitä, että mitkä ne tosiaan näin niin kuin meidän vaihtoehdot tässä on tulevaisuudessa ihan niin kuin käytännössä. Joo, ollaan pohdittu toki monta kertaa, että mitkä on pankin vaihtoehdot ja tuossa Ari sanoi jo heti alkuun, että pankkien on pitänyt tehdä hallitusten strategisia linjauksia, että miten me saadaan pankkitoiminta jatkumaan Rantasalmella, Polvijärvellä ja Kerimäellä. Ja me ollaan laskelmien perusteella todettu, että meillä on 3 vaihtoehtoa. Ensimmäinen vaihtoehto on ei tehdä mitään. Siitä lähdettiin liikkeelle, mutta kun se ei ole mahdollista. Pankin pitää pystyä järjestämään tämä sääntely, eli rakentaa oma luottohallinto ja riskienhallinta, lisätä 15 ihmistä tuonne sääntelyn puolelle viimeistään 31.12.2026, eli vuoden 2027 alusta pitää olla tuommoinen oma yksikkö toiminnassa ja me ei sitä pystytä yksin rakentamaan. Se ei ole vaihtoehto. Se ei aiheuta pankin jatkuvuutta enää siinä kohti. Toinen vaihtoehto on tämä vaihtoehto, mitä me nyt ollaan tekemässä. Eli useampi pankki sulautuu yhteen ja me järjestämme sitten yhdessä sen oman luottohallinnon ja riskienhallinnan niin, että se on valmis sitten, kun vuosi 2027 koittaa, jolloin pankki saa sääntelyn mukaisesti jatkaa omaa toimintaansa. Eli silloin meitä on vain 1 3 sijaan, mutta 3 konttoria säilyy. Ja tosiaan tässä me päästään nyt vielä kaikki 3 pankkia vaikuttamaan siihen, mitenkä se sääntely meillä toteutetaan, riskienhallinta ja luottohallinto rakennetaan ja nimenomaan minkälaista asiakasliiketoimintaa me jatkossa halutaan harjoittaa. Se on nyt meidän 3 päätettävissä. Jatkossa olemme 1 ja silloin se uusi pankki päättää ja meillä on lähtökohda nyt kaikilla samanlaiset, että minkälaista asiakasliiketoimintaa me halutaan harjoittaa ja se on tullut varmaan tässä esityksessä kyllä selville, että asiakaslähtöistä palvelua me haluttaisiin edelleen teille kaikille tuottaa. Itse nähdään tämä parhaana vaihtoehtona. Ja sitten 3. vaihtoehto olisi tietysti semmoinen helpompi ehkä, että sitten
meidänkin pankki sulautuisi sellaiseen pankkiin, jossa sitten on jo valmiina tämmöinen luottohallinto ja riskienhallinta. Silloinhan meidän ei tarvitsisi rakentaa mitään itse. Me saataisiin valmiina kaikki tämä riskienhallinto ja luottohallinto, mutta sitten me saataisiin varmaan myös se asiakasliiketoimintamalli, joka tällä ehkä vähän isommalla pankilla sitten on jo valmiina, ja silloin me ei päästäisi itse vaikuttamaan kyllä enää siihen, että miten meidän asiakaspalvelua jatkossa hoidetaan. Sieltä se toimintamalli tulee sitten siitä pankista, johonka sulaudumme, että hyvin vähäiset vaikutusmahdollisuudet olisi silloin enää mitään paikallisesti päättää. Eli tässä on hyvä miettiä nyt 1, 2, 3. Nämä on ainoat vaihtoehdot, että näistä joku pitää valita. Ja miksi pitää valita, niin sen takia, että pankkitoiminta jatkuisi tällä Rantasalmella. Sitähän me halutaan. Sekä pankkina että varmaan asiakkaatkin. Mutta tässä oli ehkä meidän esitys tällä kertaa, niin mielellään kuultaisiin nyt minkälaisia ajatuksia tai kysymyksiä teillä herää, kun kuulitte nyt tämän meidän esityksen, niin mielellään kysymyksiin vastaillaan parhaamme mukaan. Niin, sen verran piti sanoa tuo Vili sitten, jos haluatte kysyä, niin tuo mikrofonin, koska linjoillekin sitten kuuluu teidän kysymykset tai ajatukset. Minkä verran tällä seutukunnalla suunnilleen se alue, kun siinä oli se kartake, missä nämä kaikki 3 yhdistyvää on, niin sillä alueella vielä tämmöisiä tämän koko luokan pankkeja, jotka nyt yhdistyy, että ne isot pankit on suunnilleen tiedossa, mutta ne pienet pankit tällä alueella, niin paljonko niitä vielä on? Hyvä tarkentava kysymys. Tosiaan tuolla Pohjois-Karjalan maakunnassa niin me olemme se viimeinen mohikaani niin sanotusti, että muut pankit on ratkaisun tehneet ja he menivät sitten isoon yksikköön. Sitten tuossa ei näy, mutta Pohjois-Savon puolella on siellä sitten Vehmersalmi löytyy omana. Ja Jaana voi kommentoida vielä tästä Etelä-Savon puolelta. Joo, ja meillähän on Etelä-Savon alueella, meillä on nyt tuo iso Suur-Savon osuuspankki ja sen lisäksi meitä pieniä on vielä Kangasniemen osuuspankki ja Rantasalmi ja sitten Kerimäen osuuspankki. Että meitä on nyt 4 täällä Etelä-Savon alueella, 3 pientä ja 1 iso. Veikko Markki. Tässä nyt alussa, kun näitä lukuja katselin nyt sitten, että jos Suomessa on nyt 100 kappaletta osuuspankkijärjestön pankkeja ja kuntia minä muistelen olevan kaiken kaikkiaan 300. Että mitenkä ne nyt sitten ne 200, no että mitenkä niissä, että 200 kunnassa kun ei ole sitten osuuspankkia ainakaan itsenäisenä nyt sitten, että tuo on oma pikkusen minulle pohdintaa aiheuttanut tilanne. Ja sitten tuossa jos katsotaan vielä mikä äsken oli tämä kartta nyt tästä alueesta, että mitenkä siellä missä on sitten ne lähimmät pankkikonttorit. Että tässä nyt sitten, niin täällä tietysti tämä ympäristö kutakuinkin tunnetaan, että Rantasalmella on, no Jorosissa nyt on toiset systeemit, mutta Sulkavaha on ilman, se nyt on lähempänä ymmärrettävää, mutta että sitten se juvalaisten tilanne nyt tuossa nyt sitten, niin melkein tuli tippa silmään nyt sitten tuossa, jos olisi muusta asiasta puhe, että mikä se siellä se tämän hetken tilanne on. Joskus on kuullut huhuja, että siellä ei ole mitään, mutta että sitten tuossa miten Polvijärven ympäristö siellä nyt sitten, että missä on sitten nämä lähimmät konttorit. Kiitoksia. Eli tuohon pankkimäärään tosiaan, että kun katsotaan, niin
tämänhetkisen tilaston valossa, että meitä on kohta pankkeja alle 40, mutta se 50-40 kappaletta. Toki konttoreita on enemmän, että niitä toimipisteitä nyt löytyy edelleen Suomessa, onko yli 300 tällä hetkellä konttoria jäljellä, mutta kyllähän se fakta on, että silloin kun katsotaan, että mitä noissa monissa hankkeissa, kun sanotaan, että ehkä kun ollaan menty sinne isompiin, niin jossakin kohtaa on voinut käydä se niin sanotusti kylmä, että se konttori on hävinnyt. Meillä Polvijärvellä niin lähimmät konttorit tällä hetkellä löytyy, jotka kuuluu Pohjois-Karjalaan, niin Juuasta ja Outokummusta ja Liperissä on toimipiste. Mutta esimerkiksi Kaavilla, joka oli aikoinaan Kaaviosuuspankki, meidän koko luokka, mitä Polvijärvi nykyisin, niin ei ole ehkä noin 10 vuoteen enää ollut sitä konttoria. Ja tässä tämä perusajatus meillä nimenomaan on, että kun me ollaan samankokoisia, niin meillä on intressi siihen, että näillä paikkakunnilla halutaan se konttori säilyttää. Että jos me katsotaan Polvijärveltä käsin, niin tämä Järvimaan osuuspankki, mikä toivottavasti nyt saadaan liikkeelle, yhdistymispäätökset maaliin, niin olisi aika erikoista sitten lähteä tätä miettimään, että no tarvitaanko Polvijärvellä konttoria, koska sehän olisi jonkinlainen semmoinen itsetuhoinen ajatus, koska sitten ne meidän asiakkaan lähimmät konttorit olisi siellä sitten Outokumpu ja muita, missä toki on sitten omat rajoitteensa sen palvelun suhteen. Joo, ei varmaan tuohon mitään. Mun mielestä Ari hyvin kuvasi tuota, että kun meillä on nyt tosiaan tässä nämä konttorit mahdollista pitää tällä meidän järjestelyllä, mitä nyt yritetään, niin kyllä ne konttorit yritetään tosiaan pitää ja sen takia tätä yhdistymistä nyt ajetaan eikä minkään muun takia. Ja se tietysti, että me voidaan ne konttorit säilyttää, niin se vaatimus on se, että me se sääntely täytetään ja tällä yhdistymällä sitten voidaan täyttää sääntely ja saadaan jatkaa sitten konttoreiden pitoa. Ja jos tässä vielä jatkaa sen verran, niin tässä on itse asiassa käynyt semmoinen niin kuin hauska tai mielenkiintoinen tilanne tässä vaiheessa niin kuin näissä konttoreissa, että me kun ollaan tuolla niin kuin Kerimäkenä, ollaan niin kuin Pohjois-Karjalan osuuspankin, Suur-Savon osuuspankin ja sitten tämän Kaakkois-Suomen osuuspankin niin kuin semmoisessa nurkassa, niin meillä on itse asiassa tilanne, että näin niin kuin esimerkiksi Savonlinnassa, kun ei enää ole niin kuin oikein pääse maksamaan laskuja tai muita vastaavia sinne Savonlinnan konttoriin, niin asiakkaat tulee meille sitten maksamaan. Että siellä niin kun, tässä näkyy itse asiassa se, mitä tulisi tapahtumaan, jos me lopetettaisiin konttori, niin ne lähtisi meidän asiakkaat jonnekin muualla, niin kuin nyt vähän tulee Savonlinnasta meille. Ja sitten se toinen homma on, että kun sieltä Savonrannalta tai sitten näin niin kuin Punkaharjulta ihmiset menee Savonlinnan suuntaan, niin aika monesti ne kiertää sitten näin niin kuin Kerimäen kautta, koska meillä on taas paljon helpompi tulla autolla suoraan pankin oven eteen. Tuosta on pakko jatkaa Saken kommentista, että jos katsotaan Polvijärvellä tilannetta, niin meillähän käy kassapalveluita hoitamassa tietysti omia asiakkaiden lisäksi, niin meillä käy Juuasta, Kaavilta, Outokummusta, jopa Joensuusta ja pisimmät on Heinävedeltä, jotka sitten käypi asioimassa. Ja kuvastaa sitä, että totta kai me palvellaan omat asiakkaat, mutta palvellaanhan me myös muitakin asiakkaita sitten ihan mielellä. No tietysti Rantasalmen puolesta Veikko jo tuossa sanoikin, että kun on nämä Sulkavat ja Puumalat ja Juvat ja Jorosit, niin ihan yhdyn kyllä tuohon Veikon ajatukseen, että kyllä siellä meillä käy kassa infoasiakkaita näiltä paikkakunnilta kyllä. Että jos siellä omalla paikkakunnalla ei ole, niin kaikki ei pysty asioimaan verkossa, jolloin he hakeutuu sitten hakemaan niitä palveluita ja kyllä me niitä tarjotaan, että olipa se asuinkunta sitten naapurikunta tai omaa kunta, että paikalliset tietysti ensin, mutta aikaa riittää sitten joskus myös muille ja aika useinkin. Ja Jorosissahan meillä on se toimipiste. Meillähän on niin kuin Rantasalmi, me ollaan käyty osuuspankkina siellä, kun siellä ei ole osuuspankkia Jorosissa, niin me ollaan kerran viikkoon käyty 4 tuntia torstaisin aina palvelemassa meidän joroslaisia asiakkaita, kun se kuuluu meidän toimialueeseen. Niin. Mutta Juvalle ei tietenkään eikä Sulkavalle voida mennä, kun se ei ole meidän toimialuetta, niin. Mutta sieltä käy asiakkaita sitten meillä. Ole hyvä. Kiitos Veikko Malkki. Jälleen nyt sitten toinen, mikä tässä nyt on pikkusen noussut mieleen, ei pelkästään nyt, vaan joskus aikaisemminkin nyt sitten tämä osuuspankkien keskusyhteisö. Että kuinka paljon tästä säätelystä, mikä nyt tuntuu, että se on se yksi isoin mörkö tässä tilanteessa, että tähän on ajauduttu, että kuinka paljon tästä säätelystä tulee nyt sitten tästä meidän entisestä rengistä.
joka nyt hyppii silmille ja leikkii isäntä. Tämä nyt ehkä se lienee nyt sitten tuossa, koska kuitenkin, jos minä oikein muistan, ehkä tämä on vain historiata tänä päivänä, että keskusjärjestö on nyt sitten niin luotu, että siis itsenäiset osuuspankit omistaa keskusjärjestö, että kumpi se on sitten siinä jaossa se isäntä ja renki, että kuinka paljon niitä säätelymääräyksiä tulee siltä tasolta vai onko niitä nyt sitten kuinka paljon sitten nämä ylemmät, eli maan hallitus ja EU, että tähän nyt ei ihme vastausta tarvitse, tämä on vain ajatus, joka pyörii joskus päässä. Kiitos. Kiitoksia. Tuo on hyvä kommentti ja pakkohan siihen totta kai vastata tähän aiheeseen, koska mikä on tilanne, niin sääntelyhän tulee totta kai sieltä lainsäädännöstä, mutta sitten kun puhutaan asioista suoraan ja rehellisesti, niin kyllä meidän ryhmän keskusyhteisöllä on tapa tulkita sääntelyä äärimmäisen tiukasti. Ja se johtaa siihen, että esimerkiksi jos me mietitään nyt niitä sääntelyn vaateita, niin jos me absoluuttisesti mietittäisiin meidän liiketoimintalähtöisiä tarpeita ja riskihallinnallisia tarpeita, niin henkilöstömäärät olisi jonkin verran pienempiä. Mutta me ollaan puun ja kuoren välissä niin kuin pankkeina, että kun sieltä tulee määräykset, niin meidän on pakko niitä niin kuin noudattaa. Ja tässä on nyt hyvä se, että kolmekimppana meidän olisi sitten helpompi oikeasti sitä sääntelyä lähteä myös sen keskusyhteisön edellyttämällä tavalla lähteä hoitamaan. Mutta kolmestaan me olisimme huomattavasti kustannustehokkaampi sitä hoitamaan, että me kun lähdettiin rakentamaan Polvijärvellä näitä toimintoja, niin me laskettiin, että noin 500 000 vuodessa on se lisäkustannus, mikä tulee minimissään siitä luotto- ja riskienhallinnan toiminnoista. Niin jos me yksittäin yritettäisiin, niin se olisi 1,5 miljoonaa. Niin kyllähän meillä yhdessä on helpompaa se järjestää, mutta nyt kun tämä tilanne on mennyt eteenpäin, niin pakko todeta, että yksittäisenä pankkina, esimerkiksi me Polvijärvenä, me emme pysty hoitamaan sitä sääntelyä enää yksin. Ennustaminen kuuluu olevan erityisen vaikeaa ja tulevaisuuden ennustaminen ihan vaikea laji. Mutta onko näköpiirissä, sanotaan nyt 3-5 vuoden kuluessa, että olisi niin kuin tarvetta entisestään laajentaa ja just, että onko näitä vapaita yhteistyökumppaneita olemassa sitten tulevaan laajenemiseen? Me lähdetään liikkeelle siitä, että tämä 3 pankin yhdistymä on riittävä tässä hetkessä ja myös uskotaan, että sillä päässään tulevaisuuteen. Mutta totta kai me ollaan silmät auki silleen, että jos tällä näitä pienehköjä pankkeja vielä olisi sitten, jotka ei ole ratkaisuja tehnyt, niin pitää meillä keskusteluyhteys olla. Mutta me lähdetään siihen, että tällä 3 pankin yhdistymisellä ja noin 40 hengellä pystytään ne vaateet sitten täyttämään. Joo, oli pitkä. Ei ole kysymyksiä tällä hetkellä, vaan toteannut tämän asian, kun Janne kertoi, että meillä on niin kuin 3 vaihtoehtoa. Ensimmäinen oli se, että ei mitään. Ne on vähän aikaa vajaa rimpuilla, mutta ei pystytä toimimaan pitkään, se on aivan varma. Että jos 15 henkeä pitää palkata katsomaan, kun tämä 15 tekee töitä, niin se on totta, mutta se yhtälö toteutuu. Ja sitten tämä 3. vaihtoehto, että sulaudutaan sellaiseen valmiiseen pankkiin tällä hetkellä, jolla nämä asiat kunnossa. No jos sulaudutaan tuohon Suur-Savon osuuspankkiin, niin se on varmasti kaikkein nopein ja varmin tapa, että konttoritoiminta loppuu Rantasalmelta. Että ei meillä ole mitään muuta mahdollista kuin tämä toinen vaihtoehto, että mennään tähän fuusioon ja kaikilla paikkakunnilla jatkuu nämä konttoritoiminta. Ja niin kuin tuossa Jaane kertoi, että yhteiskuntavastuu meillä on kaikilla 3 erittäin iso, todella tärkeä. Jos ruvetaan katsomaan, mitä Suur-Savokin niin jyvitetään sitten asiakkaita kohti ja kuntaa kohti, niin meillä on ihan eri luokkaa nämä sponsorihommat. Ja sitten se, että edellinen kysymys oli, että tuleeko mitään uutta, niin minä omassa mielessä ajattelin, että keskusyhteisö varmaan rauhoittuu nyt, kun on niin vähän tämä osuuspankkien määrä. Ja kyllähän
keskusyhteisö on käyttänyt sääntelyä keppihevosena ihan surutta. Ei muuta. Kiitoksia, hyvä puheenvuoro. Jari täältä. Kyllä, ja tuli mieleen semmoinenkin mahdollisuus, kun meillä on täällä tätä henkilökuntaakin paikalla, että mikä mahtaisi heillä olla näkemys. Tässä on kuultu toimitusjohtajiin esittelevänä tätä asiaa, mutta sitten miten tämä meidän suorittava taso varsinaisesti, niin mitä meitä hyö ovat tämän rakennehankkeen toiminnasta? Haluaisiko kukaan ottaa kantaa? No niin. Moi kaikille. Olen Iida ja ollut täällä Rantasalmella, no nyt tulee syksyllä 2 vuotta. Ja minä olin töissä aikaisemmin isossa osuuspankissa. Ja sille on syynsä, miksi halusin tulla pieneen. Että se on isommissa pankeissa, se on aika erilaista ylipäätään se toimintamalli ja miltä kantilta tavallaan asioita katsellaan. Ja sanon ihan suoraan, että rahaa merkitsee niissä ja sanelee monta asiaa. Ja sen takia olen tykännyt olla täällä Rantasalmella, koska täällä asiakas on oikeasti ykkönen. Ja se on se, ketä ajatellaan ensimmäisenä. Ja täällä on vielä semmoinen maalaisjärjellä asiakaslähtöisesti mentävä malli. Niin olen tykännyt siitä ja näen, että koska 3 tämmöistä hyvin samalla ajatusmallilla liikkuvaa pankkia yhdistyy, niin en näe sitä ollenkaan huonona asiana. Koska fakta on myös se, että koska sääntely on hyvin tarkkaa, niin jossain kohtaa sitten isoveli tulee ja sanoo, että te liitytte nyt sitten tähän isompaan. Niin koen ainakin itse, että tämä on aika paljon parempi vaihtoehto. Kiitos. Jes, eli olen Aada Lyytikäinen ja olen ollut nyt kesätyöntekijänä useampana kesänä täällä meidän Rantasalmen osuuspankissa töissä. Ja yhdyn myös Iidan sanoihin tässä, että on aina ollut tosi iso ylpeyden aihe meidän pankissa, että voi tehdä asiakaslähtöistä työtä ja tehdä asiakkaita varten sitä työtä. Ja oikeastaan se on tosi lohduttavaa, että meillä on semmoinen vaihtoehto, että meillä on 3 pankkia, joille se kaikille on niin kuin yhtä tärkeä asia. Ja se on tärkeää työntekijöille ja se on tärkeää asiakkaille. Ja koen tämän erittäin hyvänä asiana, että meillä on 3 tällaista pankkia, jotka suunnittelee yhdistymistä. Ja toki myös sitten se, että niin kuin Jaanakin sanoi tuossa puheenvuorossa, että osaaminen lisääntyy, taidot, tiedot lisääntyy, mutta tutut naamat säilyy kuitenkin. Se on hirveän tärkeää. Kiitoksia. Hyvät puheenvuorot, kun Jaana kommentoi. Joo, kyllä meillä on henkilöstöä tähän osallistettu tähän hankkeeseen siinä mielessä tiedotettu heti ensimmäisenä hallitusten jälkeen henkilöstöä ja sitten asiakkaita, että henkilöstö on ollut tässä hienosti ja mukana ja yhdessähän me on mietitty näitä etuja ja uhkia ja tilanteita ja kyllä se niin kuin meidän kaikkien yhteinen hanke nyt on, että niin kuin kuulitte, henkilöstökin on tässä mukana ja toivotaan, että nyt sitten saataisiin helpotusta tuohon työkaveritilanteeseen ja asiantuntemusta vielä lisää meidänkin pankkiin. Että kiitos puheenvuoroista. Ja itse asiassa tuolla Kerimäellä eilen oltiin asiakastilaisuudessa, niin siellä oli samalla lailla Sakarin henkilökunnan puheenvuoro, niin ihan samoja asioita nousee esiin myös siellä. Ja Polvijärvellä myös henkilökunta on osallistettu tähän. Ja ollaan jotain yhteisiä tapaamisiakin meillä on ollut tässä ja tämmöinen tutustumistilaisuus sähköisesti, kun meitä on se 36, niin ei ole ihan vielä päästy samaan tilaan, mutta sitten jos yhdistyminen tapahtuu, niin totta kai siitä heti aletaan ryhmäytyä entistä tiiviimmin. Olisiko vielä kysymyksiä? Hyvin on tullut erilaisia näkökulmia ja kysymyksiä, mutta olisiko vielä jotakin? Heikillä on. Joo. Nyt sitten, kun tässä on puoli vuotta tai vuosi nyt tätä muutosprosessia, niin itse mietin vähän sitä, että kannattaako niitä pantata niitä omia keskivaikeita asioita, että
että tässä on nyt tämä kriittinen kysymys, että kannattaako pantata niitä omia asioita niin kauan kuin tämä sitten asettuu tämä prosessi semmoisen, odottelee siinä puoli vuotta tai vuoden, vai onko se sitten, että se on takuvarmaa sitten myöskin keskivaikeissa asioissa, puhumattakaan vaikeista asioista. Siis asioiminen pankissa. On pieniä asioita, sitten on semmoisia keskisuuria asioita ja sitten voi olla joku suurempi asia. Niin kuvittelen näin, että jos on keskisuuria asioita, niin itse mietin sitä, että jos mä panttaisin niitä vaikka puoli vuotta ja sitten katson, milloin kannattaa tulla juttelemaan asioista. Tämä oli se mun kysymys nyt. Joo, no kiitos Heikki, hyvä kysymys. Ja totta kai olipa se asia pieni tai suuri vai keskisuuri, niin mielellään ihan vaan heti kun asia on, niin otetaan vastaan ja pankeissa käydään asiakkaiden asioita läpi, jos tätä tarkoitat. Ja tämähän sattui tosi hyvin myös tämä puheenvuoro tähän, että kun me mietitään nyt pankkeinakin näitä meidän asioita, niin juuri tämä, että kannattaako meidän tässä nyt kauheasti enää miettiä ennen kuin se menee se asia ohi ja hyvät kumppanit viereltä sitten ehkä muualle, että ihan sama asiakkaiden kannalta, oli asia minkälainen tahansa, niin tervetuloa asioimaan ja nyt me pankkina mietitään sitä samaa, että nyt on meidän aika varmaan asioida tämä asia kuntoon ja loppuun. Vastasinko yhtään kysymykseen? Olisiko vielä? Tosiaan tämä on nyt toinen kierros, kun on pidetty näitä tilaisuuksia ja meillä on vahva tahtotila saada tämä hanke maaliin. Uskotaan, että tässä ollaan aidosti asiakkaiden edun mukaisia ratkaisuja tekemässä ja kaikkien paikkakuntia. Ja sitten kehotan siihen, että jos joku asia vielä askarruttaa, niin mikä nyt ei tässä ole noussut sitten niin kuin kysymyksenä, niin kannattaa olla sitten yhteydessä, tuolla yhteystietoja, eli meille kaikille toimitusjohtajille voi halutessaan soittaa ja sitten on myös totta kai hallituksen puheenjohtajat käytettävissä. Eli jos joku asia askarruttaa, niin kannattaa sitten soittaa ja kysyä. Siellä on tosiaan, huomasin, että joku katsoi, niin Kerimäellä on hallituksen puheenjohtaja tuo Holpaisen Ville ja sitten Polvijärvellä hallituksen puheenjohtaja Teuvo Mutanen ja totta kai meillä Valkosen Jari plus me kaikki toimitusjohtajat mielellään keskustellaan ja annetaan lisää tietoa. Ihan olipa kysymys minkälainen tahansa, niin tulkaa ihmeessä kyselemään tai soittakaa tai laittakaa postia ja kaikin tavoin. Oliko Jaani vielä, että oli mahdollisuus ilmoittautua halutessaan siihen teidän kokoukseen? Joo, meinasin unohtaa. Eli nythän meillä on osuuskuntakokous, tämän asian päättävä kokous on 16.9. Kaikilla meillä paikkakunnilla, eli Polvijärvellä on edustajisto silloin koolla ja meillä on Kerimäen kanssa nämä osuuskuntakokoukset ja toivoisin, että mahdollisimman moni teistäkin pääsisi paikan päälle, kun olette nyt kuulleet näitä vaihtoehtoja ja mihin on mahdollista vaikuttaa, niin tulkaa ihmeessä paikan päälle tuonne kokoukseen. Se on meillä tuolla koulun tiloissa tämä päättävä kokous sitten. Ja meillä on tuossa tuo lista nyt, että jos joku haluaa tässä ilmoittautua, niin voi ilmoittautua sitten jo siihen osuuskuntakokoukseen, niin ei tarvitse erikseen enää laittaa sähköpostia tai käydä pankilla. Joo, ja itse silloin kun esittelin, että mikä on tämä tuleva systeemi tässä, niin unohdin sanoa tähän liittyen kanssa semmoista, että nyt kun meillä on tämä niin kuin päättävät kokoukset, nämä osuuskuntakokoukset, ja kun niissä on mahdollisuus näin niin kuin tällä kertaa osallistua niin etänä kuin tulla paikalle, niin se tarkoittaa sitä, että näin niin kuin on valinnut kumman tahansa näistä systeemeistä, niin pitää muistaa, että 8.9. mennessä pitää ilmoittautua jo sinne kokoukseen joko läsnä olevaksi tai sitten näin niin kuin etänä läsnä olevaksi. Että jos se niin kuin tavallaan nukkuu sen 8. päivän ylitte, niin silloin ei pääse enää osallistumaan niin kuin äänivaltaisena jäsenenä siinä kokoukseen. Se kannattaa muistaa, että vaikka kokous on 16.9., niin viimeinen ilmoittautumispäivä on 8.9. Joo, ja se on juurikin tuon takia, että meidän pitää saada se äänimäärä, mikä kokouksessa on, niin tiettyyn päivään asti, että nämä etäkokouslaiset myös sitten voivat äänestää siellä linjoilla. Koska meillä on niitä myös siellä muualla asuvia asiakkaita.
ilmeisesti ei lisäkysymyksiä tässä kohtaa tule, niin meidän kaikkien puolesta niin haluan kiittää lämpimästi tästä tilaisuudesta ja näillä sanoilla niin päätetään tämä tilaisuus. Kiitoksia.